Mä Jutta sannokin. Ei tässä olisi niinku kukkopoja palottelu. Vähän jämäkkä poika alkaa olla. Vähän siipiä. Täältä pitäisi ehtiä. On semmonen nystyrä tossa tuntuu. Sen alapuolelta Rintalasta loppu. Rintalasta, niin. Vähän näitä höyheniä eestä, niin näkee paremmin sitä. Mistä sitä viiltää. Tossa on semmonen nystyrä. Niin. Näytäpä vielä. Tossa on nystyrä tuntuu. Jalat on täällä ja tässä on tää nystyrä. Niin siitä otetaan nahkaa vähän ja viillettäisiin siihen pikkunen. Ei oo kyllä terävä tässä puukossa tuo kärki, mutta sen jälkeen sitten vaan venytetään nahkaa ja puukko alle ja tonne vaan nahka alle. Ja siellä näkyykin lähtee aika nätisti irtoamaan tää nahka. Vietään vaan tuonne ylöspäin sitä. Saadaan lihat esille. Ja onks tälläkin muuta? Tälläkin on epämuodostunut rintakää. Mikähän näillä pojilla on ollut? Sitten vaan vejetä sitä nahkaa tonne. Mikähän se tuolla jossain on. Sit kun mihin asti suurin piirtein vejit sen? Minä vein tuonne lähelle kaulaa. En mistään sen tarkemmin kahtonut. Taitaa olla melkein poikki. Tuli vähän kupukki jo esille. Ei se haittaa. No vaan noita tosta noita vielä helpompi repäästä. Sitten vaan otetaan kiinni ja ruvetaan riisumaan pojalta takki pois. Noin ja jalkaa tuolta ja nahkasta kiinni ja jostakin, mistä nyt saapi parhaimman otteen. Raakaa voimaa. Täältä revittää sitten tää jalka kun on, niin tai ainakin yritetään. Ensin täältä nivele yli tää nahka ja onpas tiukka nyt. No tulihan se sieltä. Tossa on nivelmännö. Sit otetaan vaan jalka ja naksaatellaan vähän ympäri ämpäriä. Puukko alle ja menis nyt sinne väliin. Siinä on jalka irti. Toiselle puolelle sama homma. Sitten vähän sitä nahkaa ja lähdetään vaan vetämään. Vähän kiinni tuolta. Katkis. Se Se jäi nyt pahaan paikkaan. Katkes vähän liian aikaisin. Lähtihän se sieltä. Sitten taas sama homma tälle jalalle.
Johonkin suuntaan se rusahtaa nätisti. Noin. Noin. Pojalta jalat poissa ja sitten mitä ottaa siipiä ruveta kans täältä. Ne on vaan käät jonnekin nahkan alle ja joku ottaa vähän kiinni. Oi nikkasti. Kun ei ihan ammattilainen oo, niin ei tää oikein onnistu. Harjoituksella sitä selvittää. Voisit vettää ihan koko siiven esille, mutta minä en jaksa. Ei sillä paljon syötävääkään. Kohonnut tähän ensimmäisen nivelle ja naksia. Vielä katkin. Ei kun tuossa on tullut. Se on poikki. Nyt voi jatkettaa nahkan repimistä. Käännetään kukko ympäri. No niin, ottan kalvoja täällä. Vähän häiritä. Siinä on taas se kainalo ja ensimmäinen niveli. Väännetään nivelet irti luista ja puukola poikki. Noin. Täältä ylimääräisiä vähän. Hylly paljaaksi. Noin. Tällainen ja lähti niin isona klönttinä tää eteen. Täällä sitten etittää. No nyt on jyvähti, niin tässä kupuu vähän auki. Tässä on semmonen kun tää kana tai kukko on näinpä, niin tuntuu semmonen vähän niin kuin putki. Sitä vähän kiskottan tältä esille ja lähettää. Puukolla otetaan tuosta se poikki. Saahan siinä kupuu pois. Roippeet lähti tänne. Se on siinä ja vähän siivoamista välissä. Ja saa se pysyttää. Vielä. Kylmällä väillä tuli.
Se oli siinä. Seuraava homma olisi sitten tää jalkojen erottelu tästä poikki. Eli otettava kylmän viilestä vähän kylkiasennetta ja väännettä luu irti. Ja toiselle puolelle sama homma ja sitten otetaan puukolla ja lähetään tältä mahdollisimman lähetä luita, niin vejettä lihat irti ja jännitteet tuolta poikki. Käännetään toisinpäin ja tuossa oikeastaan näkyy semmonen valkea ja tumma niin alue, niin siitä kohin kun vettää näin, niin siinä on koipireisipola. Toiselle puolelle sama homma. Tää on kyllä niin helppo, että tähän pystyy kuka tahansa. Vähän liian syvältäkin. Voi jänkaan nahkaa. Ja siinä on toinen. Se oli siinä. Ja nyt ei ole jäljellä kuin rintapalat ja siivet. Tällä nyt on vähän epämuodostunut rintalasta tässä, mutta se ei menoa haittaa. Lähetään tästä rintalasta vierestä mahdollisimman varovasti ja leikkais nyt tämäkin. Tässä pitää varoa, ettei tuossa syvemmällä niin sisäelimiä puhkase. Sillä on semmonen kohta, mistä mennään helposti läpi. Näkyy tässä nyt vähän tummempana se. Sitä näyttää louhun. Jos nyt näkyy. Ja nyt on sen verran huono leikkaaja, että ei tuu täydellisiä filleitä, mutta ei sitä tarviikaan. Ruokkaus on sekki. Ja nyt mulla on vähän puhkestusta. Mut se ei haittaa kumminkaan. Ei haittaa. Kunhan ei sisuskaluja puhkuse. Saattaa vähän hajuja tulla, mutta ei tuu nyt niin. Mutta täältä voi vejettää mahdollisimman kylenmukaisesti aika pitkälle. Se on jo siipi. Sitä siivestä mie en kyllä yleensä valitettu. Sitten leikataan pois. En kyllä huomaa minne asti kannattaa leikata, kun ei sinne sitten enää lihaa oikein ole. Siiven ympäri leikkaan täältä ja... No, mitenkä se nyt jää? Noin ja... Siinä on jonkinnäköinen rintafile. Sen jälkeen mie otan toiset halluu irrottaa luinne. Ja otan vaan tältä lihapalat talteen, niin ei tarvii enää niitä luita miettiä. Sitä pari palasta lähtee. Ei ne isoja on, mutta ruokkaus on se. No, eli nyt on toinen puoli käyty. Sisuskalut jää tuonne siististi. Sitten lähdetään viiltämään. On kyllä aika hankala, kun tää on näin mutkala tää. Toinen parempi. Tällä on parempi kärki. Tässä olisi kyllä hyvä, kun olisi tosissaan
kunnon puukko. Millä ihmeellä tän kaivattaa? Tää aloittaa tältä puolelta. Tuossahan nuo kylkiluut näkyy. Tässä on kans joku luu sen päälle, minun pitää päästä, niin ei sisuskalut tule. Onnistuu se näin niin päin. Näyttää, että on sitten paremmin. Pitäisiköhän ottaa jatkossa. Siitä ja ihan mahdoton leikata. Ei se mitään. Mennään se kuitenkin suikalluiksi meidän käytössä. Noin. Vähän jää lihaa tuonne kuva. No siinä on se epämuodostunut rintapalo. Ei haittaa. Sitten on taas tää toinen siipi tässä ja sieltä vaan etittää sormella lihat ja luita myöten puukko viiltämään. Saahan nää siivetkin ottaa kokonaisena jos haluaa, mutta mun mielestä siinä ei ole mitään hyötyä. Noniin, ja se on valmis. Tämmölle sitä jää. Siellä on sisuskalut sisällä ja luut. Eipä siinä muuta. Se lähtee mehtää elukoitten ruuaksi.